Pelipelaaja KT X täällä vaan. Moi moi, nyt aloitetaan! Nyt mulla on sitten vihdoin 200 tilaajaa. Ja mulle ehdotettiin, että mä voisin 200 tilaajan spesiaaliksi tehdä Tabasco-haasteen. Ja sitten mä kysyin tänään yhdeltä Mr. M:ltä, että mitä Tabascoa se mulle suosittelis tällaiseen videoon. Ja se sanoi, että kannattaa kokeilla tätä Habanero Tabascoa. Tabasco Habanero kastike. Syyksi sanoi, että tää on niistä tulisin. Ja se vähän vähätteli, että ei se kuitenkaan niin tulinen ole, että nää ei kuulemma ole hirveän tulisia. Ja sanoi, että tää kannattaa vaan silleen yhdellä kulauksella vetää koko pullo. Mutta mä vähän epäilen, että tää Mr. M vähän vähätteli tätä Tabascoa. Koska mä äsken just katoin parin muun tyypin tekemät videot tästä ja ne ei oikein päättynyt hyvin. Mulla on nyt tarkoituksena vetää niin monta tämmöstä shottilasillista tätä Tabascoa kun mä vaan pystyn. Tää muovi on aika tiukassa, no niin, kierrittämällä lähti. Mitähän tää haisee? Vähän tuliselle, vähän tälle, en mä tiedä, viekas haju. Mut ei tää hirveen pahaa tää haju mun mielestä kuitenkaan oo. Mutta varmuuden vuoksi mä kaadan jo tähän lasillisen maitoa aluksi. Valion maito, se on parasta. Valion arkimaito. Tää tulee tippoina. Saisiko tätä vähän nopeammin? Ei tätä ainakaan suoraan pullosta voi vetää, koska tää tulee aika hitaasti. Tää suunnittelijat on varmaan yrittänyt sanoa niin, että tätä tulisi vaan tällainen tippa kerrallaan, mutta mistähän voisi johtua tällainen? No niin, heilutetaan vähän, niin tulee nopeammin. Mut silti aika hitaasti. Pitäisikö mun oikeesti saada koko lasi täyteen? Mä en usko, että mä pystyn edes saamaan tätä täyteen. Tää tulee niin hitaasti täältä. Menee suuri osa tästä videosta vaan tähän. Ei tätä täällä pullossa hirveän paljon oo. Mut mä uskon, että en saa edes tätä yhtä pulloa vedettyä, vaikka paljonko tässä yhdessä pullossa on tätä 60 millilitraa vaan. No eikö se oo suunnilleen ton verran tommonen lasillinen, ei ihan täyteen, koska en halua, että ne kaatuu mitään lattialle. Mulla on siis tuolla vieressä roskis. Kaiken varalta, jos mulla tekee vaikka mieli sylkästä pois tää. Nyt siinä haisee vähän vahvemmin tää haju. Vähän outo haju. On siinä semmonen tulinen kipinä, voisiko sanoa. Mä hörppään aluksi vähän maitoa. Mä en tiedä oikeesti uskallaks mä vetää tätä. Nyt tulee semmonen hirveä fiilis, että ei voi ottaa. Pitää hakea joku kannustamaan mua. No niin, nyt mä haen mun pikkuveljen tänne tukiyleisöksi. Voit sä nyt kannustaa mua? Mua oikeesti vähän pelottaa ottaa tää. Pelipelaaja, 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 pelipelaaja. Joo. Joo.
Ei pysty nielaseen sitä vettä. Se tulee jo syljästä sen maku, niin se olisi kurkkuja. Mä en halua enää haista tota maitolasia, mä en näe sitä oikein pysty jossain se haisee tuolta, niin kieleen polttaa hirveesti. Äsken kylmän veden alla huuttelin mun kieltä, pitää ehkä takas. Toi oli oikeesti tulista. Mä en ollut siis ikinä ennen maistanut mitään tabaskoa. Enkä mä yleensä oo mitään tulista kassikeita maistanut. Ei pysty enempää. Täällä on mun roskis. Tää pullo. Mene sinne. Hyi. Mä vähän tärisee. Noniin. Kiitti. Jee, mun äiti toi jääpaloja. Kattokaa tuota lattiaa, meni vähän sotku. Hyi. Ei enää ikinä tabaskoa. Tää oli eka ja myös vika kerta. Se laisee vieläkin. Helpottaa. Ottakaa tosissanne pelipelaajien varoitus. Never Tabasco.